Eli huomenta vaan sunnuntai. Nyt se olisi sunnuntai aamu tässä ja varhainen aamu tässä ja mä pistän tuosta vähän valojakin päälle ja kello on vasta tulee 6 aamulla ja joo, ja joo, en oo päässyt vielä nukkumaan tässä. Ja tässä on kattonut koko yön tätä salkkareen DVD:tä, että nyt on menossa jakso katsottu. 69 jakso on katsottu. Joo. Joo, siinä yhdessä videossa, kun mä tein sen silloin, että nousin ylös 4 aikaan illalla, niin se oli, se piti paikkansa. Että. Eli jos lasketaan tosta, eli kun lasketaan 4 eteenpäin, että tosta kun lasketaan 4 eteenpäin, että 1, 2, 3, 4, sitten tulee 5, sitten 6, 7, mennään tuonne 8, 9, 10, 11. Ja sitten kun 4 asti tulee 12, eli tulee vuorokausi, jos 4 nouset ylös ja siitä lähdet laskemaan, että montako tuntia olet ollut hereillä, niin 4 kun lähdet, niin lasketaan 4 asti, on 12 tuntia 4 asti, eli olet ollut silloin vuorokauden hereillä. Joo, tässä on kohta vuorokausi tullut valvottua ja kello on ton verran, eikä yhtään. Tässä ei yhtään väsytä, eli näillä samoilla silmillä jatketaan, kuinka pitkälle tässä mennään, että katsotaan nyt ainakin noin salkkarit, jos jaksetaan katsoa noin salkkarit loppuun asti noin kaikki. Joo. Eli hyvää huomenta vaan kaikille aamuvirkuille ja näille tämmöisille, että tässä tää aamu, sunnuntai, varhainen aamu, pärähtää käyntiin sitten. Joo. Eli tästä mä justi olin laittamassa itselle tota aamukahviakin tässä, kun okei, en aamukahviakin laittamassa. Kyllä se tästä lähtee tää aamu käyntiin sitten tota. Noin, tosta vähän vettä. Siitä on pitkä aika, kun mä oon näin valvonut, että olisin vuorokauden valvonut yhtä soittoon sillä, että ei väsytä yhtään. Yleensä kun valvoo, niin jossain vaiheessa tulee nukkumatti, tulee lähen, että rupeaa väsyttää niin pirusti, niin saatanasti väsyttää ja sammuu, sit kun sammuu kuin sauna lyhty. Rupeaa vaan väsyttää, ei kertakaikkiaan ei jaksa katsoa, mutta nyt on ollut semmonen homma, että ei vaan väsytä. Ja kun on mielekästä ohjelmaa, kun noin salkkarit, vanhat jaksot, ne on niin, niissä on jotain semmoista, että kiinnostaa katsella. Joo, eli tästä tää nyt sitten lähtee tää sunnuntai-aamu sitten ja eli nyt saadaan sitten kunnon kahvit. Noin, ja yllättävän hyvin tää on tää kahvinkeitin nyt toiminut. Ei oo yhtään toi nappi ja kahvinkeitin alkanut vittuileen yhtään, että se on nyt toiminut hyvin. Mitään moittimista ei oo sanottu, että nyt se on toiminut kun unelma kahvinkeitin, vaikka tää vanha onkin, niin on toiminut loistavasti. Ei ole nappikaan ollut semmonen, että ei toimi, toimii ja ei toimi, tai toimii ja miten sattuu. Nyt on toiminut hyvin ja minkälaista ulkona on ihan tänne raikas.
Raikas aamu. Aamu ja aika hiljasta täällä nyt sunnuntaina. Täällä ei paljon. Linnut sirkuttelee, mutta ja kuuluu asiaankin sitten. Joo, oli, että näihin lintujen sirkutukseen täältä tähän.